No, mikäs oli tulos? No, hylsy tuli. Mutta jos teitä nyt kiinnostaa vähän juridiikka, mitä ollaan, niin olen vedonnut, otin tuossa oikein esiin, jos tähän UNCLOSeen, eli Yhdistyneiden kansakuntien merioikeusyleissopimukseen ja sen 27. artiklaan 5. kohtaan. Ja siellä sanotaan aika selvästi, jos alus on tulossa ulkomaisesta satamasta ja vain kulkee aluemeren kautta menemättä sisäisille aluevesille, rantavaltio ei saa ryhtyä mihinkään toimiin aluemerensä kautta kulkevassa ulkomaisessa aluksessa pidättääkseen henkilöitä tai tehdäkseen tutkimuksia rikoksen johdosta, joka on tehty ennen kuin alus saapui rantavaltion aluemerelle. Se on aika selkeä, ainakin mulle. Ja nämä väitetyt teot ovat tapahtuneet TSS-alueella, eli tässä Traffic Separation Scheme, eli Suomen aluevesien ulkopuolelta. Olen vakaasti sitä mieltä, että Suomen valtiolla ei ole minkäänlaista toimivaltaa. Tämä vastaa myös ihan sisäistä lainsäädäntöä, rikoslain ensimmäisessä luvussa, ensimmäisessä pykälässä, onko se toisessa muodossa sanotaan, Suomen lain soveltamisesta Suomen talousvyöhykkeellä tehtyyn rikokseen säädetään Suomen talousvyöhykkeestä annetussa laissa ja merenkulun ympäristösuojelulaissa. Sitten Suomen talousvyöhykkeestä annetussa laissa 5. pykälässä sanotaan, että talousvyöhykkeellä on voimassa, mitä eräiden vedenalaisten johtojen suojelemisessa annetussa laissa säädetään. Ja siinä laissa taas sanotaan ensimmäisessä pykälässä, Suomen aluevesirajan ulkopuolella tämä laki koskee vain Suomen lipun alla purjehtivaa alusta, Suomen kansalaista ja suomalaista yhteisöä. Aika selkeä mun mielestä. Miksi nämä perustelut eivät sitten tepsineet tuolla oikeudessa? En tiedä. Se varmaan aikanaan sitten selviää, että miksi ei selkeää tämä suomen kieltä ymmärretä. No, voitteko te avata, että millä oikeus perusteli nyt tätä päätöstä? Joo, se aikanaan varmaan sitten saan sen kirjallisena ja sitten totta kai valituksessa sitten pystyn tarkemmin analysoimaan. Millä perusteella KRP vastusti tätä joo, jos nyt halutaan se niin heidän mielestä Suomen rikoslaki soveltuu ja sitten ne viittasi siihen rikoslain tai poliisi oli sitä mieltä, että se oli 1/3, joka koskee niin kuin valtiot, jos niin kuin tehdään joku säännöstelyrikos tai vastaava, täytyy oikein katsoa. Siis 1/3 koskee, katsotaan nyt, Suomen ulkopuolella tehty rikokseen, joka on kohdistunut Suomeen, sovelletaan Suomen lakia, jos on niin kuin kyse valtiopetoksesta tai vakavasti loukattu, vaarantu Suomen valtiollisia, sotilaallisia, taloudellisia oikeuksia tai jos on kohdistunut viranomaiseen. Ja ainakin tuossa hallituksen esityksessä selvästi sanotaan, että rikoksen voidaan katsoa kohdistuvan Suomeen ainoastaan silloin, kun sen kohteena on sellainen oikeus tai etuus, jonka haltijana voi olla yksinomaan valtio. Ja nythän kaapelin omistajat ei ole valtio, vaan on yksityisiä toimijoita. Kuinka pitkäksi aikaa tämä takavarikko tehtiin? Ei muistaakseni mun mielestä ollut mitään puhetta, että toistaiseksi. Entäpä aluksesta? Onko se takavarikko kuinka pitkään voimassa? Toistaiseksi. Vaikka nämä kaapelit tosiaan onkin yksityisten omistamia, niin ymmärrättekö sen, että tässä voidaan kumminkin puhua kriittisestä infrastruktuurista? Mun toimeksianto ei ottaa kantaa tuommoisia asioita. Sä sanoit aikaisemmin aiemman pakkokeinoistunnon yhteydessä, että se aluksen ylläpito maksaa $14,000 vuorokaudessa. No, vähän, se on kai $14,900. Niin. No, mutta miten bunkkeri? Siis se päivittäin siinä joudutaan pitämään alus
aluksen koneet käynnissä ja siihen menee polttoainetta. Ja siihen polttoaineeseen, miten se nyt lasketaan sitten maailmanmarkkinahintojen mukaan se polttoaineen hinta. Miehistön palkka, miehistö syö, he joutuvat koko aika ylläpitämään alusta. Se maksaa. Kuka sen maksaa? Tietenkin se joka on takavarikoinut aluksen, koska sehän on ylläpitoa, sen kohteen ylläpitoa. Se on sitten ihan erikseen, nämä rahtitappiot, ne on ihan eri luokkaa kuin. Eli onko tästä niin kuin päätös, että Suomen valtio maksaa sen? Ei, olen kysynyt, että mistä voisin hakea, me voisimme hakea, mutta en ole saanut vielä vastausta. Eli kuka sen ylläpidon tällä hetkellä maksaa? Varustamo. Miehistö saa palkkaa, se on varustamon polttoainetta, se on varustamon ruokaa, mitä siellä syödään. Oletteko te yhä sekä varustamon miehistön ja sitten myöskin rahdin edunvalvoja? Miehistö on saanut hyviä avustajia, että olen välittänyt heille hyvät avustajat. Entä sitten tämän lastin osalta? Ei, lastia ei kuulu minulle. Siellä on eri edustaja, koska tässähän tulee suuri rahtausriita on tulossa lastin ja aluksen välillä. Oletteko te päässeet jo vierailemaan aluksella? Olen ollut 2 kertaa. Miltä siellä näytti? Ihan normaalilta, mitä aluksessa. Tosin siellä oli aika paljon viranomaisia paikalla. Mitenkäs miehistö voi? En ole päässyt jututtamaan, mutta varmasti tuntevat olonsa hyvin turvalliseksi, koska heillä on jatkuva valvonta päällä. Viranomaiset siellä, poliisiviro ja rajavartiosto on 24 tuntia vuorokaudessa valvomassa, että eivät he koske mihinkään. Siis kun kävit siellä aluksella, niin etkö päässyt tapaamaan, että eikö sua päästetty? Suoranaisesti kehotettiin olemaan menemättä miehistön tiloihin. Onko miehistöllä jokaisella nyt sitten epäilyllä oma avustaja? On, kyllä. Tai ainakin olen välittänyt hyviä kollegoiden nimiä heille, poliisiviranomaisille. Entäpä rahdin osalta? Onko useampia avustajia vai vain yksi? Ymmärtääkseni on vain yksi tällä hetkellä. Milloin tätä rahdin asiaa sitten käsitellään? Se ei ole Suomessa, missä se käsitellään. Se on varmaan London Arbitration. Niin kuin tässä on ollut puhetta tosiaan tästä, että varustamo on sieltä Lähi-idästä ja alus seilaa Cookinsaarten lipun alla, niin mikä tämä lippuvaltion rooli sitten tässä asiassa on? Jokainen alushan kuuluu jonkun maan jurisdiktioon ja tämä alus kuuluu Cookinsaarten jurisdiktioon. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. En mä sitä kysynyt, vaan sitä, että mikä se merkitys sillä on. Siis siellä aluksella noudatetaan sen lippumaan valtion lakeja, piste. Ja lippuvaltio suojelee omiaan. Näin on oikeudessa. Kun nämä takavarikot ovat nyt voimassa toistaiseksi, niin milloin te voitte nyt sitten hakea aluksen ja ankkurin osalta sitten kumottavaksi näitä päätöksiä? No, tietenkin näistä päätöksistä on jo aluksen osalta on jo valitettu ja sitten valitetaan tästä. Ja jos kumpi nyt sitten ehtii ensimmäinen, joko tämä raukee nämä takavarikot tai sitten valitukset ehditään käsitellä. Eli olette valittaneet hovioikeuteen? Kyllä. No, mainitsitte tuossa tosiaan, että olette nyt valittaneet, mutta onko tulossa jotain muita oikeustoimia vielä, joista ei ole toistaiseksi kuultu? En ole kuullut muista oikeustoimista, että olisi tulossa. Korostetaan, varustamoahan ei epäillä mistään. Niin Traficom tiedotti tuossa viime viikolla näistä korjauskehotuksista, niin mitä varustamo aikoo niiden eteen tehdä?
sekin menee minun kompetenssin ulkopuolelle, mutta minulla on kerrottu, että nämä puutteet, mitä on havaittu, ovat enemmänkin tekemisessä siihen, että alus ei ole rakennettu talvea varten. Eli sillä ei ole jääluokkaa, joka tarkoittaa sitä, että painovesitankit saattavat jäätyä. Ja jos painovesitankit jäätyvät, niin ainakin laivanrakentajat tietävät, mitä siitä seuraa. Mutta tuossa viime pakkokeinoistunnon jälkeen mainitsit tämän vaihtoehdon, että varustamo on pohtinut, että pitäkää tunkkinne. Että voisi olla vaihtoehtona tämä asun. Sitäkin on pohdittu. Eli vaihtoehtona on edelleen, että alus vaan hylätään. Jos ei saada nyt ajoissa matkaan, niin se on aivan plausibile mahdollisuus. Jos tämmöinen mahdollisuus toteutuisi, niin mikä miehistön kohtalo sellaisessa tilanteessa on? Kotiutetaan tietenkin. Eihän heillä ole mitään velvollisuutta ylläpitää. Eli lennätetäänkö heidät siis varustamon kustannuksella Suomesta johonkin, vai miten se käytännössä tapahtuisi? Siis käytännössä normaali miehistön rotaatio. Siis ei siinä ole mitään ihmeellistä, että miehistöjä vaihdetaan koko aika. Kuinka monta ihmistä siellä laivalla nyt ylipäänsä on? Miehistöä on 24. Entäs päällystöä? No, siis lasketaan, joo. Crew-listan mukaan niitä on 24. Joo. Kenen tehtäväksi tämä jää selvittää, mikä on miehistön kohtalo? 9 nyt epäillään rikoksesta. No, heillä on avustajat sitten, ja se on niin kuin avustajien harteilla sitten. Mutta näiden henkilöiden osalta, joita ei epäillä mistään rikoksesta, heitä on kuitenkin suurin osa tuolla laivalla ainakin toistaiseksi. Niin, niin. He suorittavat niitä toimia, mitä varten heidät on palkattukin. Siis ylläpitävät alusta koko aika. Eli voiko teidän käsityksenne mukaan nyt sitten varustamo tehdä sen ratkaisun, että lennättää nämä henkilöt pois, joita ei epäillä rikoksesta? Heidän tilalle kyllä pitäisi saada sitten muita henkilöitä, koska aluksessa pitää olla tietty vähimmäismiehitys. Kuinka suuri tämä vähimmäismiehitys on? 24 aika iso. En tiedä, mutta mä olen ymmärtänyt, että se on ihan, ei siinä ole turhia miehiä. Joo. No, onko vielä jotain muuta, mitä haluaisitte tästä tapauksesta sanoa? Ei muuta. Joo, ja hei, piti kysyä tuosta kravatista. Katsoin etäältä, että siinä näytti, että siinä oli sankkuri, mutta se taitaa olla joku vaakuna, niin mikäs siinä on? Saa kuvata. Jep. Niin mikä se on? En osaa oikein heraldiikkaa, että en tiedä sitten. Onko se joku tämmöinen viittaus tähän ankkuriin? Se on minun hyvän onnen kravatti. Onko se vaimolta? Kiitos.